Morjesta kaikki. Tervetuloa Ratabongailun jakso kakkoseen. Tällä kertaa meillä on Peikkometsä Frisbee Golf. Lähdetään tosiaan pelaamaan Peikkometsä Frisbee Golf -rataa täällä Saaristokaupungissa Kuopiossa. 14 väylää. Pisin väylä 99 metriä. Lyhkäsin taitaa olla 73 ja 52 kipaletta. Lähdetään seikkailemaan tonne metikön puolelle. Löytökiekkoboksi löytyy täältä, mikä on loistavaa. Pari harkkakoria ja itse asiassa rata lähtee liikkeelle vasta tuolta. Eli meillä on seuraavaksi kävelymatka edessä ja sen jälkeen päästään heittämään. Ja tässä sitä olisi. Väylä ykkönen. 73 metriä. Tuolla näkyy kori, niin laitetaan tripodi pystyyn. Lähdetään heittämään. No niin, kamera on paikallaan. Kello on 5:03. Tuosta voi pitää kelloaja. Ollaan oikeasti aikaisessa liikkeellä. Ei vähän häiritä tällä kuvaamisella ketään pelaajaakaan. En usko, että täällä radalla on yhtään ketään tällä hetkellä. Mulla on itseasiassa mukana ekaa kertaa Exceli E1-bagi. Siellä on huikeat 8 kiekkoa ja yksi putteri päällä. Toivottavasti on liian märkä rata, koska mulla on aina sitä yksi pyyhe mukana, mutta pidemmittä puhetta, tehdään muutama venyttelyliike ja lähdetään tonne pelaamaan. Täällä on muuten oikeasti aika kylmä. Nyt lähti. Se oli hyvä. Tästä olisi tämmönen 6 metriä tohon korille. Vai onko edes 6? Ehkä 5. Katsotaan. Päivä eka putti. Ei ole muuten lämmitelty yhtään. Aina vähän riski. Oikeasti putti pitäisi aina lämmitellä. Jaa, hommahan jatkuu samanmittaisella putilla toisesta suunnasta. Heitin itteni itse asiassa niin hienoon paikkaan, että kamerakin oli vaikea laittaa paikoille. Tästä muuten kuin missään, niin sitten mennään taas pari metriä alaspäin. Nyt tämän kyllä ottaa vähän varovaisemman puti. En halua tänne alasta. Pari pelastettu. Mä olin tosiaan heitolain niin taitava, että tässä on tämmönen verkko, joka suojaa seuraavaa väylää tuolta edelliseltä, mikä on erittäin fiksu asia. Nyt mähän niin pelasin itteni tohon, niin mä olin melkein tässä niinku vitos, anteeksi, nelosväylän puolella. Näitä aina käy välillä. Nyt tosiaan edessä olisi väylä numero 2. Tällä mittaa 85 metriä ja kori näkyy niinku tuolla puitten takana. Sitä on itse asiassa vaikea saada kamerassa näkyviin. Pitäisi heittää 80 metriä suoraan ja sitten feidata. Laitetaan kantotesti, jos pikkasen saisi flipattua tätä tuossa putken päässä. Pikkainen stand-upi ja feidin, tosin täydellä. Lähdetään vähän tuohon vasempaan reunaan, toivottavasti. Joo, semmon. Nyt päästään tekemään sitten bogia. Nyt ainakin wobbleäänikin antoi pientä taittoa ja nyt tuli muuten puut puolella. Kyllä mulla on pari putti vielä tuolla tarjolla. Pikkasen oikealle, pari korttia meno jatkuu. Kun totesin, että väylät ei helpotu, niin tuollahan tuo kori näkyy, niin 99 metriä fore pitäisi heittää tästä gapista suoraan ja sen jälkeen pitäisi feidata oikealle. Meikä on niin kuuluisa hyvästä foresta, niin kokeillaan kuitenkin. Eli laitetaan tämmönen vähän heitetty korpi tohon. Toivon mukaan flättinä tai jopa ihan pieneen antsaan, niin täällä voisi olla mahdollisuus päästä tänne perille. Nyt ei pidä heittää vaan nokkapistus. Lähti kädestä melkein niin kuin mä halusin. Pikkasen kun olisi ollut tänne vasemmaan, niin se olisi ollut kai suht ok, mutta nyt näyttää aivan surkea. Valitettavasti. Aika paljon saa taittaa. Aika hyvän näkön.
Oi vitsi. Tähän jäi ihan lyhyelle putille. Ota tähän ylimielinen bagiselässä putti. Sen verran lähellä on. Nonni. Ja paria taas korttiin ja kohti väylälle 4. Väylällä 4, 67 metriä. Suora heitto tosta ja feidi vasemmalle. Toivotaan saatais korina kyviteltä jostain. Netitön läpi ei saada. Apua. Olipa hyviä puita. Ollaan muuten ihan kamalassa paikassa. Mikä ihme toi on. Ei hyvää päivä. Mittainen putti. Ja kohti väylää 5. Jahas, se olisi väylä numero 573 metriä. Ja voin sanoa suoraan, että nyt kamera vähän huijaa teitä. Tähän pitää heittää oikeastaan semmonen pieni flexipore. Missattiin puu väärältä puolelta, mutta heiton muoto oli kutakuinkin mitä haettiin. Oisko? Ei vitsi. Lähtipä hyvää ruuni. Toivottavasti en peittänyt koko lentolinja. Siellä näkyy kori. Väylä. 86 metriä vähän ylämäkeä. Selkeä fore tosta jäpistä ja feidi oikealle. Eli lähdetään kokeilemaan taas sitä mun erittäin menestynyttä forea. Vitsi mitä hyvää vobbu. Onneksi on muuten kiekossa vakautta. Yes. Ja kohti väylää 7. Välikommenttina tähän väliin. Tää on mulle ihan tuttu rata. Tää on mun lähirata itse asiassa. Niin väylät tunnen hyvin. Tai tunnen siis anteeksi missä ne sijaitsee. Mutta jos tulee tota ihan ummittona tälle radalle, niin sanotaan, että ottakaa ratakartta mukaan. Ei kuitenkaan hirveän pitkiä on nämä siirtymät, mutta kyllä mä niinku muutaman siirtymän näen, missä saattaisi vaikka eksyt, jos ei ole ikinä ennen käynyt täällä. Mutta ratakartan kanssa varmasti selviää ihan hyvin. Ratahan on tosiaan, jos on väärin muista, niin Kuopion vanhin. Olisiko 2010 pistetty pystyyn ja tämä tuli silloin 18 väyläsenä. Silloin väylä myötäili aika paljon lenkkipolkuja. Se oli semmoista aikaa, kun harrastajia ei ollut niin paljon ja myöskään tällä asuinalueella ei ollut vielä paljon ihmisiä, niin se ei silloin haitanut pahemmin tai niin paljon. Mutta tässä 2021 uusittiin tämä rata, niin tässä tuli 14 väylänä ja kaikki ne vaaralliset väylät vietiin pois, mikä on tosi hyvä asia. Tässä me nyt heitetään kevyen liikenteen väylä yli, mutta tästä näkee tosi hyvin, että onko ketään tulossa. Joten silleen, niin kun kukkeet silmät auki, niin ei ole mitään vaaraa. Ollaan tosiaan väylä 7,87 metriä, heitetään suoraan tonne ja feidaan oikealle. Eli kello foreja taas, ehkä taas pikku antsaa ja toivotaan, että sitä mun fore vaikka löytyisikin täältä vielä tämän päivän aikana. Ei se löydy. Voi vitsi mitä wobbleet. Oisko? Ei voi olla totta. Ihan oikeesti. Tää olisi tämmönen aika simppeli hysse. Kevyen liikenteen väylä on autiraja. Eli sinne ei pidä jäädä eikä se oikealle puolelle. No. Just joo. Heitin sitten vasemmalle. Sama kaava edellisiltä väyläiltä jatkuu, eli taas on tarjolla tämmöstä 15 metristä puttia. On kyllä oikeesti ollut semmoista tuuppaamista tää heittäminen. Okset pois. Ja ei. Jaha, nyt me jätettiin itsellemme jopa 4 metriä. En katsonut noista pyyhettä, eli märällä kiekolla putata. Tää päättyy aina tosi hyvin yleensä. Jes, eka bogi. Märän kiekon piikki. Joo, parasta on vaan nauraa siinä vaiheessa, kun pelaa huonosti. Väylä numero 9, 93 metriä. Tän väylä hauskuutena lammikko vasemmalla, eli älä heitä sinne. Ja oikealle menee tommonen niin sanottua kasuaalivettä oleva puro. Vai onko? Kevyen liikenteen reunaa OB:ta.
Ja joku alkulampi tosta kai on OB tätä mukaan. Niin ja tupla mando puitten välissä, eli sit pitäis mennä läpi. Katsotaas kanto hoitas homma. Tosta siis vaan suoraan läpi pientä flippiä ja toivon mukaan mennään sinne koriin. Kyllähän mä väitän, että mä pystyn 95 metriä heittää kannan. Toi kun feidaa takaisin, niin se on ihan asiallinen heitto. En mä kyllä heittänyt 95 metriä tuolla, mutta kyllä toi ringissä. Tossa on muuten se lampi, mistä puhuin. Ja täältä löytyy sitten tää toinen vesikko. Eli loppukäessä aika haastava väylä, jos tota ei halua kiekkoa kastella. Mä nyt liikaa valehdellut, kun sanoin, että rinkiin tuli, mutta ei tää mikään 95 tosiaan ollut. Mitä me ollaan korista joku 6-7 metriä, eli heitä mä nyt 85 kuitenkin. Tätähän tosta vielä 20 senttiä lisää. Jos se vaikka auttaisi naulaa, mä en tämän putka. Spinillä siis. Päivän aikaa bird. Heti onnistuttiin kuittaamaan se bogey pois. Lähti ainakin suoraan, pikkasen taitti yli. Ok, skipit. Se ei kakko. Olisi vähän vaatinut ilmaa enemmän, mutta ihan ok. Tässä kymppiväylällä muuten löytyy tämmönen kiva piknikkipöytä. Voi tulla tohon syömään kesken rundiin ja me lähdetään tonne tuota mutavelliin nyt toiselle puolelle. Pitkospuita pitkä. Älä kastu. Siinä on vähän vettä. Selvitti. Päästimme rinkiin uudestaan. Itse asiassa nyt on lyhyempi putti kuin viime väylällä. Tämä on tosti 20 senttiä mukaan. Pahoittelut niiskuttelusta. Allergialääke otettu aamulla, mutta ei valitettavasti ihan kaikkien tepsi. Spinillä vaan taas sisään. Sillähän me ollaan nää laitettu tähän. Mutta sitten ei tuu commitmenttiä. Se on paha tässä spiniputin kanssa, jos ei usko riitä siihen puttiin, niin sit yleensä se päästään liian aikaisin. Sitten me ollaan täällä. Toivottavasti näin muuten kamerassa. Tässäkin tulee 4 metriä. Jes, ja pari korttia ja eteenpäin. Tähän väliin muuten sellainen muistutus, että meikäläisen toiseksi edellisellä videolla, Discatch Challenge-videolla, niin on edelleen arvonta itsessä menossa. Kun kanava saa 400 subaajaa, niin Espi Butsi lähtee arvontaan. Jos haluatte päästä siihen mukaan, menkää tuohon videoon ja käykää tekemässä, mitä siellä lukee, niin pääsette mukaan arvon. On muuten aivasti ihan No niin, väylä 11, 73 metriä. Te näette kamerassa suoran välin. Mä näen tuonne taivaalle. Se on se, mistä tää yleensä heitetään. Eli lähdetään hakemaan vaan tuommoista suoraa tuonne ylös ja se stoolaa sieltä nätisti sitten tuohon mukille. Ainakin se on suunnitelma. Näyttää ihan asialliselta. Ei huono. Näyttää 5-metriseltä putilta. Jaha, no eihän tää ollut edes 5-metrin putti. Tämähän on melkein baggy putti. Vähän kun olisi antanut enemmän voimaa, niin tämähän olisi ollut ihan ace-runi. Näköjään se vaati sitten 8 väylää lämmittelyä, niin nyt on 3 väylää 2 birdia. Loppu alkoi jo häämöttämään. Se olisi väylä 12. Ylämäkeä pari metriä. Tässä on itse asiassa pari gappia. Voi heittää suoraan keskeltä. Antsaa tosta oikealta tai forea. Mulla on niin heikkoa tää fore heittäminen tänään, että täällä lähtee haastaa itteeni. Heittää mulla havun tosta toivottavasti keskellä. Jos on semmonen tapa, että tässä yleensä pääsee läpi, vaikka vähän missään sitä gapin, niin katsotaan osunko tuohon keskelle vai ei. Itse asiassa osui. Ainut ongelma toi on muuten tosi lyhyt. Mutta päästä näkee taas mun hyviä C2 putteja. No, väylä 13, 82 metriä. Suoraan pääsee, mutta pääsee myös hyssellä. Ehkä mä kokeilen suoraan jopa tällä kertaa. Jotenkin semmonen fiilis, ei oikein onnistunut. Tää voisi sopia tälle havulle tosi hyvin, jos ne saisi
ihan flättinä, vähän niin jaama yli. Tämä on muuten itse asiassa vähän alivakaampi kuin mun oranssi havu. Taisin edellisessä videossa mainostaa, että havu feidäisi vähän, mutta tää ei ole sellainen, mikä ei haittaa yhtä. Kiva saada vähän varianssia tuota omaankin bagiin. Oli muuten aika lailla mitä hain. Taas tota mun klassikkoa tälle päivälle tarjolla, eli C2-puttia. Menisiköhän päivä aika C2-putti tänään sisään. Harmi, normaalisti tässä kiekko pomppii ihan hyvin eteenpäin, mutta varmaan tossa oli vähän antsaa, niin se ei sit halunnut pomppia. Paluuputtiakin jäi semmonen 4 metriä näköjään. Ehkä 3,5. Tätähän havuun. Niinpä nätysti siis. Niin siinä kävi, että viimeistä viijää. 91 metriä nyt on avointa. Niin kuin oikeasti avointa. Ja me päästään heittää hyssäreittiä kelolla. Ja sit se lipsahtaa mutta tietenkin kädestä ööli. Sopii aika hyvin tämän päivän agendaa oikeesti. Korjan näköjään kärsin vähän ilkivaltaa. Käsittääkseni joku idiootti oli nostanut ton korin puuhun täällä. Älkää oikeesti rikkoko ratoi. Miksi? Miksi te halusitte rikkoa mut toisen omaisuutta? Nyt tulee muuten niin paljon, että se promillenkin luotto tähän puttiin, niin sanotusti katoaa. Eli katsotaan. On märkiä ne. Joo. Tuolta tulee vähän takaisin. No, runataan nyt. Lämmin viimeistä halutaan pirkko. Ei hyvää päivää. Ihan oikeesti. Mistä nyt piti olla? Hei, rundi päätöksessä. Se oli -2. Ei mikään hirveä tykitysrundi. Aika paljon scrambleja. Vihdoin meni muuten C2-putti sisään. Niitä yrityksiä oli aika monta. Mä varmaan laitan uudis-scorecardin johonkin tähän teille nähtäväksi. Ja loppusanat radasta. On aloittelijaystävällinen. Väyläopasteet on siis niinku hyvät itse väylällä, mutta joku ohjaus päältä toiselle voisi olla ehkä vähän selkeämpi, jos yritän katsoa rataa ei-tuntevan ihmisen näkökulmasta. Mulle kun on kotirata, niin tähän on helppoa tietenkin. Ja ehdottomasti tosi hyvä, jos haluaa tulla reenaamaan metsässä pelaamista. On aika tiukkaa ränniä. On forea, on backeria, on ylämäkeä, alamäkeä. No on tavallaan alamäkeä itse asiassa yksi kappale. On ihan monipuolinen rata. Pelkkiä par 3 tosin. Peliaika aika nopea, eli pystyt pelaamaan 40 minuuttia, jos on tyhjä rata. Jos haluat vielä vähän juosta, niin todennäköisesti vähän paremmin. Kellohan on 6:35, eli mullakin meni tälleen kuvatessa niin tunti tasan tämän pelaamiseen. Eli oikeasti nopea rata. Kuitenkin 14 väylää, että pelattavaa riittää. Mutta tässä oli Peikkometsän frisbeegolf-rata. Mukava metsärata. Oltiin todellakin metsässä. Peikkoja ei kyllä nähty. Mutta ei muuta kuin muistakaa subata, tykätä, kommentoida, kaikkea muuta YouTube-juttuja ja me nähdään ensi videossa. Moro!